yritykset pystyvät työllistämään ihmisiä ja että syntyy uutta tuottavaa työtä. Valtio tai kunnat eivät voi luoda tuottavaa työtä, vaan niiden valtiolla ja kunnilla työssä olevat ihmiset tietysti saavat palkkansa lopulta tuottavasta työstä maksetuista veroista. Kyllä, eli tässä teillä on hyvin yhteinen kanta Elina Lepomäen kanssa, joka aina muistuttaa siitä, että mitäs jos me oikeasti niin kuin nostettaisiin, ei keskitytä siihen, että miten me maksetaan köyhille ja tukiaisia, vaan mietitään sitä, että miten me saadaan köyhät pois köyhyydestä. No, tämä on juuri se keskeinen syy siihen, miksi minä en ole vasemmistolainen. Että vasemmistolaisessa talousajattelussa lähdetään lääkitsemään yhteiskunnallisia epäkohtia, työttömyyttä tulonsiirroilla. Mm. Tulonsiirrot tarkoittavat sitä, että työtä pitää verottaa entistä ankarammin, mikä tietysti iskee työllisyyteen ja lisää niiden ihmisten määrää, joita pitää tukea taloudellisesti. Kun se pitäisi saada käyntiin sellainen positiivinen kierre, että yhä useampi ihminen vapautuisi tukiriippuvuudesta löytämällä oikeaa työtä, josta saadulla palkalla hän tulee toimeen ja että hänelle jää niin paljon käteen sitä omasta palkastaan, että palkka pystyy kilpailemaan sosiaaliturvan kanssa. Ja se tietysti myös parantaa julkisen talouden kestävyyttä siinä mielessä, että verotulot kasvavat. Ja että niitä verotuloja tarvittaisiin entistä vähemmän, kun ihmiset olisivat vähemmän tuota tukien tuista riippuvaisia. No sitten kolmas periaate ja se, mikä erottaa meidät voimakkaasti kaikista muista puolueista niin oikealla kuin vasemmalla, on erilainen näkemys siitä, miten julkista rahankäyttöä pitää priorisoida. Menoja pitää leikata, mutta niitä ei pidä leikata juustohöylämetodilla, vaan valtiovallan, julkisen vallan pitää määritellä, että mitkä ovat yhteiskunnan perustehtäviä. Mikä kuuluu Suomessa valtion tai kuntien vastuulle ja mikä ei kuulu. Ja luulen, että tämä on se, mikä loukkaa meidän äänestäjäkuntamme ja ehkä monen muunkin suomalaisen oikeustajua kaikkein eniten, on se, että me keskustelemme vaikkapa vanhusten hoitajamitoituksesta puhuttaessa siitä, että no, palaan sellaiseen, mitä Orpo sanoi tässä viikko pari takaperin, että vanhusten hyvä hoito ei sinänsä saa olla rahasta kiinni, mutta valitettavasti siihen ei ole rahaa juuri nyt. Hän sanoi aika kirjaimellisesti näin, ja tämä oli mielenkiintoisesti ilmaistu. Et kaikki ymmärtävät, että 250 miljoonaa euroa on aika paljon vuodessa, ja se tarvittaisiin laskujen mukaan siihen, että hoitajamitoitus saataisiin siihen 0,7, jota on pidetty jonkinlaisena kynnyksenä, että sen jälkeen hoito saataisiin asialliselle tasolle. Onhan se paljon rahaa, mutta Suomi käyttää joka ainoa vuosi 220 miljoonaa euroa täysin tehottomaan ja hyödyttämään maahanmuuttajien kotouttamiseen, jolle minkäänlaisia vaikutuksia, joka on käytännössä rahan kanavoimista yksityisten kotouttamisfirmojen osakkeen omistajille. Suomi käyttää 150 miljoonaa euroa tänäkin vuonna vastaanottokeskustoimintaan, vaikka nyt on kuulemma rauhallinen aika ja maahanmuuttokriisi on ohi. Tai Suomi käyttää 350 miljoonaa euroa vuodessa ulkomaalaisille maksettaviin työttömyyskorvauksiin ja toimeentulotukiin. Tätä me tarkoitamme sillä, että julkiset menot on pystyttävä priorisoimaan ja julkisen vallan pitää määritellä perustehtävänsä. Ja koko maailman sosiaalitoimistona toimiminen ei ole Suomen valtion tehtävä eikä se ole sen velvollisuus. No, tähän pitää nyt heti kärkeen kysyä nyt sitten seuraavaksi, että vaan että mä niin kuin, miksei kuulijatkin niin kuin saa jonkunnäköistä käsitystä siitä niin kuin maahanmuuttokannasta, niin miten perussuomalaiset näkee nyt sitten sellaiset niin kuin sen 750 todennetusti hätää näkevien ihmisten niin kuin ottaminen tänne? Onko se niin kuin ok tai ei? Niitä nykyinen kiintiö pakolaismäärä. Niin. Joo. Pakolaiskiintiö ei ole mikään kynnyskysymys. 750 ihmistä on hallittavissa oleva määrä. Ja kuten itsekin sanoit, niin kiintiöpakolaisten osalta tulijat voidaan skannata etukäteen. Niin. Katsoa, ketä he ovat ja pyrkiä säilyttämään esimerkiksi sukupuolten välillä sellainen tasapaino, että tänne ei tule pelkästään nuoria miehiä islamilaisista takapajuloista. Mutta Suomi on toisaalta yksi niistä harvoista maailman maista, jossa on pakolaiskiintiö.
Ja pakolaiskiintiö on meillä jäänne niiltä ajoilta, kun tänne pyrki erittäin vähän spontaania turvapaikanhakijoita. 70- ja 80-luvuillahan yleinen käsitys maailmassa oli se, että Suomi on, jos ei nyt osa Neuvostoliittoa, niin ainakin osa Itäblokkia, eikä tänne kukaan halunnut tulla. Ja Suomi kompensoi tätä sillä, että se otti tämän tietyn määrän kiintiöpakolaisia leireiltä. Se on ihan ok, se ei ole meille ongelma. Ongelma on spontaani turvapaikanhaku ja se, että turvapaikkamenettelystä on tullut kansainvälisten kanava, johon sitä ei tietenkään alun perin ole tarkoitettu. Eli työperäinen muutto olisi myös ihan ok. No, siis mä tarkoitan sitä, että nyt kun meillä on siis tämä kestävyysvaihe siltä osin, että suuret ikäluokat kasvavassa määrin jää eläkkeelle ja on vähemmän väkeä, jotka on töissä, jotka tienaa niitä veroja, verotettavia tuloja, jolla pyöritetään tätä koko himmeliä, niin voisi ajatella, että tällaisen niin kuin työperäisen maahanmuutto voisi niin kuin ikään kuin paikata näiden suomalaisten riviä eri ikäluokissa niin, että tästä ei synny tällaista niin kuin ikään kuin ainakin väitettyä vajetta. Joo. Perinteisesti maahanmuutto on ollut tapana jakaa työperäiseen ja humanitaariseen maahanmuuttoon, mutta meidän mielestämme tämä jako ei ole ihan tyydyttävä eikä se oikein vastaa todellisuutta. Me puhumme mieluummin haittamaahanmuutosta versus sitten neutraali maahanmuutto, voidaan sanoa näin. Neutraali on semmoinen, että mennään suoraan töihin. Neutraali maahanmuutto on sellaista, joka ei ole vahingollista eli haitallista vastaanottavalle yhteiskunnalle. Okay. Maahanmuuttohan on ollut aina, mutta yhteiskunnat ovat muuttuneet ja ne maahantulijoissa on tapahtunut laadullinen muutos verrattuna siihen, mitä se oli 100 vuotta sitten, kun suomalaisia tai muita ihmisiä muutti Amerikkaan tai minne tahansa. Silloinhan suomalaiset duunarit lähti maailmalle tekemään periaatteessa hanttihommia. Kyllä. Nykyisin se on sillä tavalla, että Suomessa periaatteessa on tämmöistä aivovuotoa. Täältä korkeasti koulutetut lähtee nettona ulkomaille. Joo. Ja sitten taas tämmöiseen alemman tason työtehtäviin, siivoukseen ja ehkä muuhun, niin tulee sitten muualta porukkaa. Joo. Jos saan palata tuohon, mistä äsken aloitin, että haittamaahanmuutto kattaa suurimman osan humanitaarisesta maahanmuutosta noin niin kuin kokemusperäisesti, että humanitaarisin perustein tulevat ihmiset yleensä eivät kotoudu, he eivät integroidu työmarkkinoille. Mutta valitettavasti tämä pätee myös aika suureen osaan työperäisestä maahanmuutosta. Sitäkään ei voida ajatella mustavalkoisesti, että jokainen tänne töihin tuleva ihminen on ihan ok. Tällä hetkellä, kun meillä on olemassa vielä toistaiseksi onneksi ulkomaisen työvoiman saatavuusharkinta, joka siis koskee vähän koulutettua tai kouluttamatonta työvoimaa EU-etäalueen ulkopuolelta, niin saatavuusharkinnan kautta Suomeen tulevat ihmiset muutaman vuoden maassaolon jälkeen, niin heidän työllisyysasteensa putoaa väestön keskiarvon alapuolelle, vaikka he ovat tulleet tänne työn perässä ja vaikka tulopäivänä tietysti tai lähtökohtaisesti heidän työllisyysasteensa on 100%, koska he tulevat tänne töihin. Ja. Mutta ongelma on se, että nämä ihmiset eivät yleensä tule toimeen sillä omalla palkallaan, koska heidän kilpailuvalttiinsa suhteessa suomalaisiin työntekijöihin tai EU-alueen työntekijöihin on nimenomaan hinta. Ja suomalaisen työnantajan on erittäin helppo rekrytoida jostakin kehitysmaasta ihminen tänne millä tahansa palkalla, koska tämän tulijan ensisijainen tavoite on päästä Eurooppaan korkeamman elintason piiriin. Hän huomaa muutamassa vuodessa täällä, että ei täällä ensinnäkään kannata tehdä töitä ja toiseksi täällä ei tarvitse tehdä töitä, koska sosiaaliturva takaa käytännössä saman elintason. Ja saatavuusharkinnan ulkopuoleltakin tulevista ihmisistä suuri osa on nettovaikutukseltaan, siis julkisen talouden nettovaikutukseltaan, tai heidän nettovaikutuksensa on negatiivinen. He ottavat vastaan enemmän tulonsiirtoja ja verorahoin tuotettuja palveluja kuin maksavat veroja yhteiseen kassaan. Ja nyt meillä tässä kestävyysvajeessa ja huoltosuhdekeskustelussa liikaa keskitytään siihen, että minkä ikäisiä tänne tulevat ihmiset ovat. Se, että tulijat ovat työikäisiä, ei oikeastaan ole ratkaisevaa, vaan se, että työllistyvätkö he nimenomaan sellaisiin töihin, jossa he pystyvät, josta saadulla palkalla he pystyvät itse elättämään itsensä ja toivon mukaan vielä kontribuoimaan jotain siihen yhteiseen kassaan. Olisiko pääsykoe